tulla. Joku ajo se on täällä vaan. Joo, lähdetään tuohon alakertaan. Lukit. Oo, mikä teidän nimi? Holy. Toi nyt huone näytti ällöttävältä. Paini, Varo! Hyi helvetti, mikä toi on? Hyi helvetti, mikä sinä olet? Vittu, minne mä oon menossa? Eikä se siinä, noin. Sano mulle puhua, miten mä puhun, kyllä tuolla. Joo, kato, näetkö oikean monitorin? Sillä voi tehdä mitä sä katot. Joo, siis pari modia ladattu. Kuten, että tämä näyttää tässä. Vaikka se on low quality, niin se näyttää mitä sä näet. Eli mä pystyn... Niin se on hyvä, kun sä meet siellä, niin mä näen vähän paremmin. Mutta se on low quality tarkoituksella, eikä mun mielestä hyvä, että se ei ole liian. Okei, niin... Eli tää pelihän meillä on jo ollut. Meillä on 120 rahaa ja lapio, taskulamppu ja avain. Niin, joo. Me ollaan pelattu tätä vähän, mutta... Ollaan vielä aika ruuhki. Joo. Ootas hetki. Miten me ostetaan? Haluatko sä... Kumpaan planeettalle mennään? Mennään koittaa sitä... Mennään ainakin ekaksi päiväksi niin normaaliin. Okei. Mä voin lähteä eka sinne paikkaan. Okei, mä jään tänne siis. Me ostetaan 2 walkie-talkia. Ja ootas hetki, mikä sen paikan nimi olikaan? Se... Experimentation ja noin. Sitten mä tilaan valkie 2 confirm. Me ei varmaan tarvita nyt ainakaan enempää. Mä voin ottaa sulle vielä Pro Flashlightin, paitsi että sä tarvitsee, sulla on lapio. Mitä mä sanon tää? Ei mennä. Se voi aina mulle tehdä sitä. Okei, no niin. Start game. Muita hyviä modeja on esimerkiksi isompi lobby koko. Että tänne voi pyytää enemmän ihmisiä. On semmonen modi, mikä voi laittaa tänne enemmän ihmisiä, että voi olla vaikka 10 jos haluais. Ja sit yksi, minkä mä melkein otin, mutta en mä nyt viittinyt, oli semmonen, mikä lisää... Älä nyt hyppää niinku silloin yhtä kertaa, sä hyppäsit tuosta. Mut ota toi avain tosta maasta. No. Hei, ota tästä maasta tää avain. Koska sä voit heittää sen maahan, jos löytää jotain scrappia, kun se on arvoton. Helvetissä minä se ei käytä tota. No niin. Nää. Nähdään. Mä näen sun näkökulmasta. Jotta sulla menee ihan hyvin ja sä lähdet kovaa. Joo. Kiitos, kun se ei ollut väärässä. Okei, scrappia vastasuuntaan mee, elikkä nyt sä menet ihan väärään. Tuolla menee pieni punainen piste, että siellä käytävän päässä, missä sä äsken olit. Se on luultavasti semmonen ötökkä, mitä voi hakkaa, mutta älä silti raivostuta. Se menee edestakaisin, niin se on ötökkä. Kävele sinne vasemmalle suoraan, niinku susta. Ei vasen. Sinne suoraan siitä ovesta. Siellä on scrappia, kun sä menet siitä toisesta ovesta sitten suoraan, kun menee. Vai onko siinä seinä? Täällä on seiniä. Okei.
Jatka sitä käytävää vähän eteenpäin ja sit ekasta käännöksestä vasen. Ei vaan sitä, mihin sä äsken katsoit. Varsin päässä on ötökkä, mutta se ei hyökkää sä eteenpäin sille mitään. Elikkäs varo, se tulee sinne ei se on nyt siinä. Eli se, oh no, tuolla on isompi punainen muuten. Varo, siinä se ötökkä, sä näet se ehkä. Vasen. Jos siellä ei oo mitään pahaa vielä. Tonne. Joo, sinne just. Vittu se ötökkä. Ai vaan punainen iso on tuon siellä sun... Hyi helvetti! Sinne vaan siinä. Sun oikealla seinässä on ovi ja kaksi jossain kohtaa. Meet läpi semmoista. Siellä on scrappi. Varo muuten, sieltä tulee iso paha susi. Hyvä, se käänti poispäin. Ota se scrappi, se on oikealla. Se on susi. Ei se ole pois vittu koira. Nyt on turvallista mennä takas pois sieltä rakennuksesta. Se ei enää osin käytävällä. Nyt on turvallista mennä takas pois sieltä rakennuksesta. Se ei enää osin käytävällä. Näen. Nähdään. Tavoitteena on mikä se scrappimäärä ja jotain 200. Joo, ei se ole ketään tällä hetkellä. Ja poliisi on matkalla. Joo, se on. Mä oon lokeitannut sen generaattorin, mikä tekee kaikesta vaarallisempaa ja pimeätä, kun se ottaa. Mä en näin kultaisiksi sitä, koska mä en ottaa kaikki alla. Niin onks se toi scrappi mä tossa? Ai onko täällä scrappi? Tossa ainakin vasemmalla näkyy. Mutta onks se generaattori? Joo, se on se. Me jätin reiti auki, niin me voidaan ottaa tästä vikana. Tät. Joo, kävelen vaan takaisin. Siellä ei täällä ole enää mitään. Tässä alueella. Siitä alas. Sinne ei ole. Tuolla on 2 lukittua ovea. Tossa on tuo reala, ei vasen. Eteen. Tää vasen. Tuolla huoneessa, näetkö toi ovi? Toi ovi, niin siellä pitäisi olla semmonen, mä avaan sen nopea. Okei, voitko? Miten mä siis avasin sen? Tää on T2. T2. Hyvin mä säikähdin se avausta. Mä näen punaisen välkyn mun edessä. Tai ainakin punaisen väläyksen näen. Joo, se on välkkyminen. Mä en tiedä, se on turrettu Se varmaan. ovi, jonka mä avasin just, niin siellä on scrappi takana kai. Okei, mä näen miinan. Älä astu sen päälle. Okei, sä voit kai deaktivoida ne, jos sä haluut myös. Miten? No, näetkö sä mitään koodia mun edessä? Miten menee? Ihan okosti ne miinat on tossa just blokkaamassa koko ton reitin. No, tuolla mä näen 2 miinaa ainakin päällekkäin. Mä en tiedä niiden numeroa. En mäkään saa nyt mun skannereita. Mikä toi ääni oli? Mä voin jos lukit siellä ovea. Okei, mä säikähin. Ja mulla ei oo mitään hajua niiden numeroista. Tuolla
En mä tiedä, se saattoi olla. Palaanko mä shipille vai Fire Exitiin? Fire Exitiin, mutta oliko se Coilhead? Mulla ei oo mitään hajuu. Nimittäin mä itse näen, että heti kun sä katot sitä, niin sun peli jäätyy ainakin mulle. Mut ei se silleen ihan toimi. Joo. Nyt se näytti. Tossa on oikea. Siinä. Tää on handsful item ja se on 47 arvolta, niin mä jätän sitä tuohon oven ulkopuolelle. Joo, mä tuun hakee sitä. Joten sä voit älä mene minnekään. Mä tuun hakee nopeasti nää scrapin. Okei. Nois. Haluatko? Mä tuun sun kaatan. Okei, mennään silleen. I am the blah. This one blah. Toi on lukittu toi. Kumppa olisi ottanut sen avaimen mukaan. Meillä on se avain. Meillä oli shipillä avain. Mutta musta Tääkin on lukittu. tuntuu, että ei ole ehkä vörtti lähteä sitä shipin avainta. Kato. Se vie tonne samaan huoneeseen, mistä tultiin toi ovi. Kato. Niin, ei oo. Se on tossa ja sit tuolla kädessä samassa kohtaa lukittu ovi. Tänne voi tulla. Joku ajo se on tähän vaan. Joo, lähdetään tuohon alakertaan. Asat siellä jo. Onks lukittu? Lukittu ja kaikki. Wow, mikä toi ääni oli? Holy. Toi nyt huone näytti ällöttävältä. Paini. Varo! Hyi helvetti mikä toi on! Varo! Hyi helvetti mikä toi on! Hyi helvetti mikä sinä olet! Mikä? Tuu. Hyi helvetti! Okei, mitä jos me otetaan se generaattoria tää ja aloitetaan seuraava päivä? Voiko sä hakea sen generaattorin nopea? Joo. Mikä viimeistään sinne? Meikä voi hakea sen. Mä jätän mun lapion tänne. Tai voiko sä ottaa mun lapion nopea? Se mahtuu sulle käteen, jos sä tiputat se eka. Ja Okei. otat ton. Enää. Oota, mahtuuko sille myös muuten tää toinen walkie-talkie? Ihan vaan varulta, koska niin... Jos mä delaan, niin se ei haittaa sitten. Nyt vaan tulee yö, että on vähän vaikea päästä. No, muista mennä kyykyssä ja hiljaa. Joo. No niin, mä menen. Aloita shippi! Selvisikö sä? Haista paska vitun robotti. Mitä helvettiä? Mä kuulen. Kaboom! No me saatiin Mä ne. tuun tänne niinku mitä hemmettiä. Onneksi sä et lähtenyt, sä olisit voinut luulla, että mä oon kuollut. Mä kuulin bla. Mä kuulin sulle. Miten mä olin laziest? Mä toin tänne. No mä toin varmaan tämän arvokkaampi tämä. Ootas hetki,
Tää on... Varmaan. Meillä on total... Mennään myymään nää välissä. Joo. Tää näyttää, meillä on total vaan 40 tai 5. Niin kuin sinne ei oo valueta tuolla. Kun se ei pysty, Ei se määrä, se ei pysty että laskemaan viisi. tän laskuun. Se laskee vaan ton large akselin. Me tiedään, että se näyttää kysymysmerkki. Mutta tää kysymysmerkki voi olla 80kin yleensä, se on meillä ollut. Mutta se voi myös olla vaan 5. Että katsotaan. Ota myös se yksinään, niin me saadaan tietää eka mikä sen arvo on. Tähän tietää. Okei. Muista alkuisbet on 3. Okei. Aina voisiko jättää muuten eka mun walkie-talkin ja Joo. lapion. Tai jos saat seuraava, joka menee seikkailemaan, niin walkie-talkie riittää. No mä otan sen alkuun. Se luukku on vähän auki. Heti kun menee liian lähelle, se aukeaa kokonaan. Ja se kestää hetken aina. Joo. Se fädäs ei kestä. Se kestää liian pitkään, se on pitmäkkiä vähän liikaa. Sen takia se ei jaksa ottaa niitä. Käskikasa tulee ulos. Ota ne ei se jaksa. Mä soitan yhden kerran. Juokse. Kato, nyt se läskikasa jaksaa. Mitä hemmettiä? Se ottaa se ihan kohta. Mä tiedän niin. Ota se läskikasa. Noniin, mitä sitten tuli? Vaan. 42. Onko kiinni? Mä vaan näin sen avautuvan mun nenän edessä. Tuli helvettiin. Tää on yhteensä vaan about 100. 80 ehkä. 90 enemmänkin. Mä menen kattoo tonne massalle. Vaan 25 tuli tosta. Oota. 67 näyttää. Kautta 240. No, meidän pitää nyt mennä kunnolla keräämään. Riila oikeesti. Mä muistasin yhden raneessa, kun sä oot joku 100. Oikein, mikä chanssi me saadaan taas toi hemmetin Robotti. Niin. Lähdetään menee nyt tänne. Vedetäänkö me silleen yhdessä? Okei, no aluksi. Me voidaan vetää yhdessä vikana, mutta ekana sä muuten. Ai, tuu sisälle, me lähdetään. Tuu sisälle. Aluksi sisälle, nopeasti. Teleporttaa mut sisälle. Okei. Mä luotan tähän alukseen. Joo. Mut siis, Kato nyt. sä menet seuraavaksi sinne tutkimaan ja sen jälkeen me mennään yhdessä. Okei. Kiitos. Joten here's lapio. Muista, aina jos sä löyt jotain yli 50 scrappia, sä voit kyllä jättää lapion, jos on ihan pakko. Ymmärrätkö? Tässä on lapio. Ibu babi. Rechargea. Kaboom! Lapio oli tossa. Kaboom! Noniin. Menoks. Toivottavasti ei mitään pahaa. Ei, mihin mappiin me se metsä on. Se metsä on paha. Se on niinku se jättiläinen melkein murhasi meidät heti, kun me... Se oli niin peruttava oikeesti. Mä en uskalta, kun me saatiin se koko kartan täällä. Pitää aina katsoa valmiiksi näkyykö. Mikä toi on? Mikä? Kato! Täällä on valtava kivi. No mä tänään se random generoitua. Mutta tää näyttää hyvältä. Täällä ei amppareita, ei vettä, ei sumua ja mä en näe niitä Old Bird robotteja ainakaan tässä lähellä. Otetaan, tai siis aini meillä ei ollut mitään tilauksia. Sori, mä en kuulu äsken, mä laitoin päälle vasta nyt. Tässä mapissa ainoa uhka pitäisi... Sori, akku loppuu radiopuhelimesta.
Olin sanomassa siis, että tässä tulee ainoa uhka olemaan ne koirat. Ne on aika sitten yhdessä kohtaa. Mä näin joku homemade flashbangin. Pitäisikö mun ottaa sen? Joo, ota, se on rahaa. Siellä on turvallisen näköistä. Hei, siellä on iso scrappi siinä huoneessa ja mä näen toisenkin lähellä. Pystytkö sä yhtään jatkaa matkaas? Sinne, missä sä äsken olit, siellä ei oo pahiksia. Mulla on tällä Habs Full semmonen kohti ja sen pullo tai sen niin. Me jätä se pullo siihen. Eiku ootatkin. Vie se eka sitä ulko-ovesta ja jätä se siihen ulko-oven eteen. Hyvä, sit palaat takas sisään. Ja mä sinne, missä sä äsken olit. Siinä oli lähellä toinen iso. Sinne suuntaan. Joo. Hyvä, hyvä. Siellä sinne jatkat siitä ovesta. Ja sinne oikealle ja siinä vasemmalla on ovi, niin siitä läpi. Ja siinä on. Onko se? Se on generaattori. Okei, kuinka paljon, muistatko yhtään miten paljon rahaa se oli se aiempi? Tsekataan, jos me löydetään jotain enemmän ja sit haetaan generaattori. Okei. Okei, mieluummin ehkä mietitään. Generaattori on max 80, about 50 tai 80. Sit sulla oli, muistatko yhtä kuinka arvokkaita ne 2 itemiä oli? Mulla on idea. Mä otan generaattorin, niin sä tulet vastaan sinne. Tuu sinne, jaksää se ovi. Niin. Niin mä lähetin. Ai mä en oikein tajunnut siis, sano vielä. Niin, tuu sinne ovelle, mä heitin mun, tiedätkö se main entrance, tuu sinne. Sano milloin sä tuut irti ja juosta. Okei. Mä oon main entrancella. No niin, värillisen ilmeisesti. 3, 2, 1. Jee, sä oot elossa. Joo. Lähdetään viemään nää. Toivotaan, että tässä on tarpeeksi. Jos me jatketaan tällä menolla, meillä pitäisi ehkä selvitä, jos me saadaan hyvä satsi seuraavana päivänä. Ja toivotaan 8. Oh, hell. Mitä helvettiä nää tekee? Okei. Ui, aparatus 80, yes sir. Jätä se siihen vaan. Kaikki Mulla- mitä heittää tonne. Oli vielä tää 13. Se on yhteensä niinku 40 plus 80, se on 120. Eli 120 60, se on niinku about ja niinku ollaan lähellä. Mä pitäis saada jotain 2 semmoista 50 tavaraa seuraavana päivänä. Joten joo. Tuu tänne ulos mukaan. Täällä lähtee, kato. Wait. Wow. Mennäänkö me koittaa toista planeettaa vai tämä vaan? Tää on ehkä safe. Jos me selvitään vielä, niin mennään toiselle planeetalle. Paitsi jos meillä on varaa vielä. Mennään onko se myymään. Mennään myymään välissä joo. Se sanoi, että se ei mene pysty. Oota, anna kun... Tai joo, kirjoita vaan. Nyt. Se pitäisi toimia uudestaan nyt vasta. Ja sitten... Noin, ja sitten Tällä kertaa mä myyn nää 2.
Mut nää 2 modia on ollut tosi hyviä, vaikka ne on... Näetkö sä muuten ton toisen näytön? Mä en näe siitä mitään. Mä näen siitä niinku sun näkökulman. Se on varmaan vaan semmonen modi, mikä toimii vaan mulle. Okei, Mut se ei miten sä haittaisi. lisää modeja tähän? No mä ajattelin, että tässä on se late joining, sit tässä on, että mä näen kellon tästä täällä sisällä, kun välillähän sun pitää mennä ulkopuolelle, että sä näet kellon. Sitten mä lisäsin myös modin, että sä voit liittyä late. Ja mä ajattelin, että mä voisin lisää mimic-modin myös. Ja arvaa mikä yksi modi on. No, Se tekee semmosen fake fire exitin, että kun sä koetat mennä ulos siitä, niin se onkin mikä syö sut. Mutta, ei please sitä. mutta ne on, siinä on merkkejä, vähän niinku joku dupe siitä Dorsista, että siinä Ai esimerkiksi... niin, mistä sä lataat sen modin? Mä näkisin sunkin perusrutiinin tosta. Sun pitää Näytöstä. latata noin semmonen... Okei, 158. No mä neuvon joskus myöhemmin nyt, ei... Tai no mä voin Okei, kertoa. niin mä näen tällä hetkellä vaan tästä tänne. Semmonen Thunderbird, Tän kameran. joo, se on vähän turha se kamera. Plus mä näen sen kameran tosta niinku vasemmasta pikkunäytöstä sen päällä. Miltä mä nyt näytän? Mehiläiseltä. No shit, mut niinku tässä päälle en mäkin tiedä miltä mä näytän. Okei, ota. Lol. Mä tykkään pitää semmosia ei niin läppejä pukuja, mä tykkään tämmöstä niinku... Mitkä on vähän systeempiä kuin Ei toi. varmaan niin läppä. Se on vaan sininen, missä on vailla keltaisia palloja. Niin, facts. Joo. Mennään. Elikkä... Mä sanon taskulappu, mä otan tän, jolla mä voin shit on them. Oho. Hyvä, tässä on sähköä. Tää on täynnä tää sähkö tässä onneksi. Sitten mulla on myös avain, jos tulee lukittu ovi, niin mä pystyn avaamaan. Mistä tytön mun kestää ihan vitu pitkä edittaa tää video? Ja sitten kukaan edes tuu kattoo tätä. No ehkä tulee ja Little Company on hyvin... Little Company on hyvin suosittu. Mutta tekoäly teetkö lisää nää hashtagit tähän videoon? Oh shit. Jos täällä on kova... Mä en tiedä mikä stress auttaa tommosesta... Mä en tiedä, ehkä ei tätä riskiä tosta hypystä. No koska mä muistin silloin sekin... kato tuolla on reaktori. Se meidän pitää... se on lukittu. Okei, mikäköhän tää arvo Ei, on? miksi sä otit tohon? Mä luotan sulle. Mä tsekkaan niinku, mikäköhän tää arvo on. Oota, mä menen murhaan itteni. Ota toi. Oota, älä murhaa vielä. Mennään ekana sinne paikkaan. Niin, mut kun mä menen AFK ihan sikapitkäksi aikaa. No niin, mutta mä No, no, voin silti murhaa sun siellä paikassa, kun sun ruumista ei voi... Tuu vaan tänne shippiin seisoo, ei tarvitse muuta. Okei. Mä mietin, tiiäksä mun olisi pitänyt spektaa tätä. Jättä... Mulla on parempi idea. Se on 80 yes. Koska Steamissa se ei mä pysty kattoo, kun muut pelaa. Niin mä en tee sen. Okei, niin... Mä menen tsekkaan, jos mä saan vielä jotain tuolta.